minuutin video. Joo. No, mä oon kai sitten ite vähän rippi. Sun pitäisi herää huomenna 4, että sä pääsisit. 4, itse. Niin, mutta jos silloinkin tulee tunti puolelle, niin sittenhän mä en pysty sitäkään nähdä. No, onneksi sä teet live. Tuli enemmän aikaa. Paljon siinä on aikaa siinä? Onko siinä tunti 10 minuuttia? Tunti 8 minuuttia. Ei jumala. Mä oon niinku myöhässä 12 minuuttia. Vai onks tää 13? Mut joudutko sä vielä odottaa siellä paikan päällä niin hetki aikaa? 3 minuuttia. Sit mä oon vielä enemmän. Tai- Voi vitsi. Sitten kun se loppuu, niin 3 minuuttia. Mut sitten kun sinne pääsee, siinä on 20 minuuttia. Tai 30 minuuttia siis. Mut eiks tää Sinne pitänyt pääsee odottaa, että kaikki pääsee? Niin eiks tää oota tää peli, että mä nyt pääsen vielä? Ei vaan se ottaa vielä hetken aikaa. Sä et saa restarttaa peliä, jos sä tuut vielä 4. Sun pitää herätä tuossa 4 tulla heti. Vai pitäisikö mun herää joskus 3:50 ja sitten heti tasan 4 käynnistää peli? Ei. Et mä pääsen kattoo se eventti. Niin. No niin, mutta eikö silloin tuu kuekua? No ei todennäköisesti, jos siellä on 3 pelaajaa onlineissa keskellä yötä. Ai niin joo. Kello on siellä vasta 5 iltapäivällä. Kello on vasta siellä 5 iltapäivällä. Nyt siellä kello on muuten. Pitäisikö mun herää joskus 3? No, Amerikan päivämäärä. Oho. Amerikan. Ai. Kello on kohti 11. Siellä kello on 15:50. Kun mä tajusin, että kello on vasta 10, niin mä olin silleen, eiks kello pitäis olla nyt joku 11? 10 minuutin päästä. Siis tää tulee vähän aikaisemmin mitä. Niin tää tulee 4 minuuttia aikaisemmin mitä tasa. Itse kun mun pitää julkaista osina nää 2 videoa, mun pitää niinku tyyliin mä teen vaan video kun mä otan tää kuekue. Sitten mä otan tyyliin video siitä, heti kun se Eminemin juttu alkaa, niin mä otan tyyliin siitäkin video, jos mä ikin pääse katsomaan sitä. Vitsi kun mä en ois... Mä missasin silloin Travis Scottinkin eventti. Ai samalla tavalla. Niin. Sampo on tää toimiva taktiikka, kun se jättää koneen päällä, mut se silti menee nukkumaan. Hetkinen, se on Fortniteissa, se pääsee siihen. Niin, se pääsee siihen, mä en. Jos mä en ois silloin kuunnellut sitä sun juttua ja restartannut, tai sit kun mä oisin äsken päässyt, ehkä. Siis mähän olis äskenkin päässyt. Ehi. Nyt mulla on varmaan joku 100%, että mä missaan tää. 98. 2% vaan. Et sä näet sä. Mut Eminemi ei kannata oikeasti missaa. Ihan sama vaikka mikä ois, tuut huomenna eräät 3. Ihan mikä vaan ois. Jos mä en tänään pääse, niin mä pistän 3:50 herätyksen ja sit mä käyn sitä koneen. Sitten mä menen Forttiin tason 4. Sitten mä... Sit sä otat ne 2 tuntia. Ei vaan oota. Ei. Hei mut jos silloin tulee kuekue, sit mun pitäis herää 2 yöllä, laittaa kone päälle, katso kuinka paljon siinä on kuekue. Ei vaan miksi sä et jätä vaan nytten koneetta päälle koko yöksi? No ei se ehkä varmaan niin kallista oo. Ja mulle Ei se oo kuin 400 €. Ei paljon.
400 € per kilowattitunti. Niin vaikka parikymmentä. Mm. No, No, mutta on se aika joskus ollut kallista, jonkun jos, vuoden. jos sä oot köyhä, niin ehkä sitten saa aika paljon. Ihan sama mä jätän tän koko yöksi. Jos mä en nyt pääse kattoo sitä, niin mä herään 3 ja sit mä ootan se. Tai no, en mä herää 3, mä jätän koko yöksi tän koneen päällä. Mä menen ehkä nukkuu hetkeksi ja katon miten sit aivot toimii. Joo. Et todellakaan nuku vaan 4 tuntia. Mä nukun jonkun niin mä saan 4 tunnin päikkäris. Enkä mä sano päikkäreiksikään enää. Mä nukun 4 tuntia ja sitten mun päivä on paketissa. Tai... Ja mun pitäis huomenna tehdä läksyt ja lukea. Mä aina niin vedän niinku... Hei moro Aaron. Aaron, moro! Aaron, täällä on odotettu jo. Ei, onks mä pelissä Aaron? En mä vielä. Häh? Sä saat Gueuen, sä et enää kerkeä sinne. Aaron, haluatko tulla munkaan kattoo, jos mä en kerkee? Niin mä menen kattoo se 3 yöllä. Ei kun 6. Ei. Tai Voi. 5. Mulla on ikää pelaa Fortnitea. Mitä? Ei mulla ole ikää pelaa Fortnitea. Miten ne? Joku Niko kysyi, että onks mulla ikää pelaa Fortnitea. No ei. Ei tietenkään. Miksi ois? Tää Bio on 3-vuotias. Turr! Mä oon 9. Aaron, sinä oot se 5-vuotias. Mitä? Joo, mä oon Ei ihan mulla ole paapera, mä ikää oon pelaa eskarissa. Fortnitea. Mä laitan sille... Miten laustaa Joku R? Niko kysyi, että onks mulla ikää. Nää ikkunassa kolisee, kun mä huudan tällä Ei R. tietenkään. Juma. Miten mulla on 3 tykkäystä? Mä tilasin. Eikö tykkäsi? Miten mulla oli jo aiemmin 2 tykkäystä? 9. Eiks tää on kuulunut 73 minuuttia? 5-vuotias. Mitä? Nyt Tunti 73 minuuttia. Tunti 12. Joo, sä oot eskarissa. Kuinka nopeeta aika menee? En mä tiedä. Au. Tykkäykset. Ui juma. Miten mulla on 3 tykkäystä? Eiks me tulhattiin just 7 minaa meidän puhumiseen? Brr. Niin, mut miten mulla oli jo aiemmin? Tykkäystä. Mitä? Musta tulee niin... Eiks me tulhattiin just 7 minaa meidän puhumiseen? Brr. Sä pääsit kattoo sitä liveä. Täällä on 4 tykkäystä. Mitä? Musta tulee niin pelaa. En avannut mitään. Hei, oota. Mitä kello nyt on? Onks 10? Eikö oo? Eikö se ole 11? 11 nyt. Eiku, kello tulee vasta 11. Kellohan tulee kohta 11. Mulla on 5 kattoja.
No kato mun editti-nappula. Mulla on 5 kattoja. Ja miten sä pystyt se tällä Ai. hetkellä Mä vedin siihen 5. Joo. niinku rakentamaan vaikka muuta? Jos sä niinku liikut jostain ihmistä, niin miten sä... No kato mun editti-nappula. Joo. Mitä? Rakentat. Ai. Mä vedin siihen 5. Silleen, että sä pystyt ottaa sitä kuvaa. Joo. Mä haluan missään enemmän. Mä voin näyttää sulle ihan millä vaan live-eventti. Mä laitan sulle sen muistoihin. Eminem live-event. Jotkut on ottamassa tää silloin. Jotkut oli silloin, kun se tuli ekan kerran mahiksi kattoo. Joku on mennyt ottaa silleen, että siinä et saa ottaa täällä mopissa 3 tuntia. Siis Sano myös sitten kun sä pääset katsomaan sitä eventtiä, niin mä sitten tulen kattoo sulle vähän. Onneksi en ole tullut. sano moi Onni. Moi Onni. Moi Onni. Moi. Mä sanon moi Onni. What? Ai. Toi edistäs mun seinän. Niin. Pääseekö jengi pelaa? Jotkut pääsee, jotkut ei. Jotkut ei vissiin pääse pelaamaan. Maksataan maksimiin mitä mulla on. Katsotaan maksimini. Täällä tyypillä legit aimbot. Siis vähän näin. Tässä on saanut jo. 9. Bro got destroyed. Blood get destroyed. 54 minuuttia. Ota se on 54 minuuttia. Mä oon 7 minuuttia, 8 minuuttia myöhässä. Kyllä mä voin ehtiä. Mulla on pieni mahis.
sulla ei ole mahiksia. Miksei? Koska se eventti on parin minuutin kestävä. Ai se odotus, ai mikä? Se koko eventti. Pari minuuttia. Niin. No niin, siltä se vähän näyttikin, että se eventti kestää pari minuuttia. Joo, se näytti todellakin siltä myös, että se kestää sellaisen puoli tuntia niinku todellakin, hei. Niinku, Siinä siis se oli oikeesti joku 2 minuuttia. ei Luna kiskis. Kiskis. Ai se pasla. Sano koko ajan kapas. Kestää sellaisen puoli tuntia, niin sano 5 kertaa kapas. Kapas, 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 kapas. Älä kiroile. Mä oon Unreal. Rip mun Unreal huomenna. Okei. Tää tyyppi. Täällä on Rapid Fire plus. Täällä on aimbot. Hei, kossu. Okei, 6 kattoja. Tää tyyppi. Täällä on Rapid Fire plus. Ai mikä? Niin onkin. Aika Sä oot mun kattoja, niin. niin joo. Mulla on 6 kattoja. Nyt 5. 1 lähti. Mä olin sanomassa, että tässä kestää vielä 104 minuuttia tää mun kuva, vaikka se on tuntinen. Ei jumala, mä sain takun. Okei, mulla on legit aimbotti. Mä en dinkkaa just heidun. Okei. Legit mulla aimbotti.